Hyvää huomenta, tervetuloa aamukahville Gimaran kanssa. Ja tänään meidän aihe on taide. Tällä viikolla puhutaan vapaa-ajasta ja harrastuksista. Ja nyt mä haluan kysyä teiltä, että osaatteko te piirtää? Osaatko sä, Juan, piirtää? Joo, osain. Vaikka en ole ammattitaitoinen. Joo. Mutta kun olen lapsi, aina piirasi ja malasi ja perheen kanssa. Okay. Se on yksi ehkä harrastus jo. Joo. Lapsuudessa. Aina piirsin ja maalasin. Joo. Entäs Hamza, osaat sä piirtää? Joo, vähän. Mä peräsin. Mutta nyt ei ole aika. Joo, ja eiks... Niin, piirtäminen on sellainen harrastus, täytyisi harjoitella koko ajan. Joo, kyllä. Nyt kun mä opin suomea ja mulle on paljon töitä, ja sitten ei ole aika. Joo. Tarpeeksi aikaa. Joo. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan, kun mä sanon, se on harmi. Se on harmi. Harmi tarkoittaa valitettavasti. No joo. Se on harmi. Mulla on Hamza vähän sama. Mä olen ihan hyvä piirtämään, mutta mulla ei ole aikaa piirtää koskaan. Joo. Entäs Tao? Osaatko sä piirtää? Haluatko Tao kommentoida? Mä tiedän. Osaatko Tao piirtää? Entäs Muhammed, osaatko sä piirtää? Tai osaatko sä maalata? Osaatko piirtää tai osaatko maalata? No, Petja, minä en tukkaan piirtää. Oh, sinä et tykkää piirtää. Joo. Et koskaan. Ei myös, kun sinä olit pieni poika. Joo, en tykkää piirtää. Joo. Entäs Appas, tykkäätkö sä piirtää? Osaatko sä piirtää? Kyllä tykkään. Joo. Piirrätkö vielä vai kun olit pieni poika? Vielä myös, kyllä. Kun noin 3 kuukautta sitten olin työharjoittelussa päiväkodissa. Mä piirsin paljon lapsille ja he tykkäävät paljon. Joo, okei. Joo. Eli oikeasti tässä on nyt monta sellaista, jotka osaa piirtää. Entäs Appas, osaatko sä maalata? Kyllä. Joo. Joo. Ei tosi hyvin, mutta hova. Joo, okei. Joo. Eli sitten oikeasti vaan Muhammed voi sanoa, että en osaa piirtää tai en tykkää piirtää. Joo, tämä on sinulle. Joo. Mä piirasin joka päivä päiväkodissa noin 2 kuukautta. Joo. Lapset kysyvät minulta. Joo. Piirrä lisää. Kyllä, joo. Okei. No,
jos sä olet hyvä piirtämään, niin sä voit sanoa, mä olen hyvä piirtämään tai hyvä maalaamaan. Joo. Appas, missä sä olet vielä hyvä? Missä sä olet hyvä? En tiedä. En tiedä, mitä missään. Elämässä. Okei. Mä olen hyvä elämään. tai elän hyvin. Joo, vain tällainen. Ja mä tykkään tehdä monta asiaa. Uusia asioita. Joo, ja jos sä olet vähän artisti sun elämässä, niin sä voit olla, mä olen elämän taiteilija. Mä olen elämän taiteilija. Vähän freestyle omassa elämässä. Mm. Oletko sä elämän taiteilija? Kyllä. Artisti elämässä. Joo. Jaha, entäs Juan, missä sä olet hyvä? Mä oon hyvä laulamaan ja myös että joukamaan, eikä sekä ruoan laittamaan. Okei, ja laittamaan ruokaa. Mm-hmm. Ootko sä hyvä piirtämään? Ihan ok. Joo. Sä voit sanoa, että mä olen melko hyvä piirtämään. Entäs maalaamaan? Maalaatko akvarelleja? Kuka kysyi minulta? Joo, sinulta. Ehkä myös, että melko hyvä maalaamaan. Joo. Okei, ja maalaamaan myös. Olen melko hyvä piirtämään ja maalaamaan. Kyllä. Ja kysymys voisi olla, että missä sä olet hyvä? Se on normaali kysymys. Entäs Juan, tiedätkö mikä tai kuka on sellainen, joka on taivaanrannan maalari? Suomessa? Mm-hmm. Joo. Valitettavasti en tiedä. En tiedä nyt jo. Joo. Taivaanrannan maalari on sellainen ihminen, joka, tiedätkö, horisontti? Mm-hmm. Kun sä katsot kauas, on horisontti. Mm-hmm. Ja sitten ihminen maalaa. Mm-hmm. Vielä. Hän on vähän sellainen visionääri ehkä. Mm-hmm. Hän ei ole fakta-ihminen, vaan laitetaan tänne. Mä näytin. Tervetuloa Darja. Tämä menee YouTubeen suoraan, niin jos haluat laittaa kameran kiinni, niin voit laittaa, saa pitää auki, mutta mä näytin sinulle myös, niin, koska hei. Tämä on. Hei hei, tervetuloa. Kiitos. No, ensimmäinen kerta. Olen Darja. Joo, tervetuloa. Oletko sä, Darja, hyvä piirtämään? Kyllä, joo. Joo. Kyllä. Joo. Oletko hyvä myös maalaamaan? Puhutteko te maalasta? Ei. En osaa. Ei mitään. Okei. Joo, selvä. Mm-hmm. No, missä sä olet hyvä? En tiedä. No ehkä minä olen hyvä äiti ja työntekijä. Mä toivon, että hyvä. Joo, okei. Okay. Eli sä voit sanoa, että mä olen hyvä mun työssä. Mä olen hyvä mun työssä. Ja mitä sanoit vielä? Ja ehkä minä olen hyvä äiti. Ja hyvä äiti, joo. Mä olen... Joo, mutta en tiedä. Joo. Se ei ole minun juttu sanoa, että olenko niin. Minä hyvä tai ei. Joo, lapset voivat arvioida sen. Kyllä. Mä olen hyvä mun työssä, mä olen hyvä äiti. Okay. Kyllä, joo. Entäs Muhammed, missä sä olet hyvä?
Muhammed, missä sä olet hyvä? Minä sä olet ennen alkua, sitten Espanjassa. Ahaa. Onko espanjan kielessä vai? Kaikki vai? Puhuansa. Joo. Miten mä sen sanoisin? Mä olen hyvä elämään Espanjassa. Joo. Se voi olla elämään ja toimimaan ehkä siellä. Olen hyvä elämään tai toimimaan Espanjassa. Sä tiedät, mitä pitää tehdä siellä. Joo, okei. Hyvä. Entäs Hansa, missä sä olet hyvä? Mä luulen, että on valokuvia. Mä olen hyvä. Hyvä ottamaan valokuvia. Yeah. Kyllä. Mä olen hyvä ottamaan valokuvia. Se on myös taideasia. Se on myös taideasia samalla tavalla niin kuin nämä muutkin taiteen asia. Kyllä. No, kun sä piirrät, vaikka Hamza, sä voit jatkaa vielä. Kun sä piirrät, niin mitä sä tarvitset? Kun mä piirrän, mä tarvitsen... mikä se on color? Värit. Värikynät. Värikynät. Joo. Ja... kumi. Ja väri... neste. Mikä se on? Onk. Mikä neste? Ja. Tarkoitatko, jos sulla on sellainen mustekynä, niin sellainen pullo ja mustaa? Jaa, niin. Jaa, kyllä. Okei, voi olla mustetta. Se on muste, joo. Okei, ja siellä... Ja myös paperi, valkoinen paperi. Joo, paperia sä tarvitset. Voi olla spesiaali piirustuspaperi tai normaali paperi. Mitäs vielä tarvitset? Mikä se on stand? Stand. Joo, se voi olla sellainen ehkä taulupohja, jossa oikeasti maalaat akvarellilla, niin sä tarvitset sellaisen pohjan. Ja jos kyllä. Olet maalainen, ammattilainen. Niin, kyllä, joo. Okei. Okay. Juan, mä olen nyt... piirustustarvikekaupassa. Sä tulet ostoksille. Sä haluat alkaa harrastaa nyt maalaamista. Mitä sä ostat minulta? Pensseli. Joo. Miten sä sanot? Joo. Okei. Okay. Moi. Voitko neuvoa minua? Joo. Missä mä voin löytää pensseleitä? Okei, okay. Mistä no, mä joo. Löytää pensseleitä? Mm-hmm. Ja myös, että pyrus... Onko se oikea suomen sanoa? Koska minusta se on englannin kieli. Pensseli, on. Joo, on pensseli, on juuri se, millä sä maalaat, niin kyllä. Joo, ja piirustuspaperia. Joo. Voitko... suosittelen pari hyvää korkealaatuista brändiä. Okei, okay, hyvää korkealaatuista brändiä. Kyllä, totta kai voin suositella. Ja kun sä kysyt, niin toi on ihan hyvä. Voitko neuvoa itse asiassa? Voitko neuvoa mua? Voitko antaa neuvoja mulle, tai voitko sä neuvoa mua, on parempi, mistä mä voin löytää pensseleitä. Tai mä kysyisin, että onko teillä pensseleitä? Onko teillä piirustuspaperia? Onko teillä korkealaatuista hyvää piirustuspaperia? Kyllä.
Joo. Okei. Se on, mitä me tehdään, kun piirretään. Sitten mä kysyn, Darja, sä kerroit, että sä piirrät. Kun sä piirrät, niin mitä sä piirrät? No, mä voin piirrä kissaa esimerkiksi, tai kalaa. Aha. Myös voin piirrätä talon. Aha. Ja aurinkon esimerkiksi. Joo, kissan, kalan, auringon tai sitten ehkä taloja, vai? Aha, no joo. Oliko no, talo vai kala? Kala. Kaloja. Helppo, joo, mitä on helppo piirtää. Joo. En toivo, että voin piirtää taloja, ei. Ei, joo, okei. Se on vaikea. Et ole arkkitehti. Joo. Kyllä, mutta kaloja, voin piirtää kaloja. Joo, okei. Ja piirrätkö sä joskus, tässä on maisema, piirrätkö sä joskus maisemia? Joo. Voin piirtää, joo, kyllä. Joo. Kun sä piirrät, niin miten sä piirrät? Piirrätkö sä tarkasti vai oletko sä suurpiirteinen? Piirrätkö hitaasti ja tarkasti? Kysytkö minulta tai keneltä? Joo, piirrätkö tarkasti? Joo, piirrän hitaasti ja ahkerasti. Oi, joo, piirrän hitaasti ja ahkerasti. Kyllä. Joo, eli aika intensiivisesti. No joo. Joo, kyllä. Okei. Selvä, hyvä. Entä nyt meillä alkaa kohta 15 minuuttia olla lopussa. Mennään tänne vielä. Appas, sulta mä otan täältä vielä. Kun sä piirrät, Appas, niin millä sä piirrät? Sä piirrät myös. Millä sä piirrät? Oilkona. Onko se niinku öljyväreillä? Joo. Joo? Kyllä. Kyllä, öljyväreillä, joo. Joo, ja pääpäreitä. Joo, okei. Okay. Piirrätkö sä vesiväreillä? Joo, mutta vähän. Aha, okei, okay. Joo. Entäs piirrätkö sä tusseilla? Tusseilla, mitä tarkoitat tusseilla? Tuossa on, se on sellainen värillinen. Ahaa, joo. Joo, eli kuvasta vähän joo. Näkyy, mutta sulla on pädi, niin on hankala katsoa. Kyllä, mulla on kaikki melkein jo kotona. Okei, okay, joo. Entäs piirrätkö sä lyijykynällä? Kyllä, joo. Joo. Joo, sitten väri tässä. Joo. Maalaako joku teistä akvarelleilla? Mitä se on, anteeksi? Maalaatko joskus akvarelleilla, tällaisilla maaleilla? Joo, mulla on myös. Joo. Joo, voi olla öljymaaleilla tai akvarelleilla joskus. Oli. Niin. Millä sä maalaat jollakin tällaisella? Kyllä. Okei. Marja, mitä tarkoittaa lyijäliä? Joo, lyijäri on sama kuin lyijykynä. Eli se on tämä. Se on lempinimi. Okei, joo. Joo. Hyvä. Vielä Muhammedille viimeinen kysymys, koska sinä et itse maalaa, niin Muhammed, mennäänkö museoon tai taidenäyttelyyn? Lähdetkö minun kanssa? Joo. Joo. Mihin mennään? Onko Rovaniemellä joku hyvä?
Joo, Rovaniemi sitten Ulussa. Rovaniemi parempi Ulussa monesti. Joo, kyllä. Täällä on taulu. Taulu, erilainen taulu. Tykkäätkö tauluista? Joo, toki. Joo, eli vaikka ei itse piirrä, niin voi katsoa tauluja. Joo, minä katson taulua. Minä katson tosi hyvin hirvi, taulu, iso eläin. Joo, joo, hirvi, taulu. Ja hirvi ja kurhu. Joo, kyllä. Joo, karhutaulu tai hirvitaulu esimerkiksi. Joo. Tiedätkö, Muhammed, mikä täällä taulun ympärillä on? Taulun ympärillä on. Joo. Joo, siellä on, nämä ovat kehykset. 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 Joo, kehykset. Kehykset. Pitää erilaisia kehyksiä, plastiki ja po. Joo, siellä on erilaisia. Ja metal. Ja metal. Metallikehykset, ja. Joo. Voi olla metallia tai jotakin muuta. Hyvä, kiitos kaikille. 15 minuuttia meni nopeasti. Ehkä toisella kerralla puhumme lisää artisteista, taidemaalareista, mutta tänään ei ehditä, mutta mä kysyn sinulta, mistä taiteilijasta sä tykkäät tai tykkäätkö sä esimerkiksi, täällä on Edelfeltistä tai Hugo Simberistä, mistä sä tykkäät? Sä voit sinne videon chattiin laittaa vielä, mistä sä tykkäät. Oikein hyvää päivän jatkoa kaikille. Kiitos. Kiitoksia. Moi moi. Kiitos, moi, moi. Hei hei.